hyvähys vaan kaikille. Nyt vähän semmonen asuntovaunuilua liippaava tekijä tai siihen liittyvä tekijä. Varmaan niin kuin otsikko kertoo, niin nyt hommasin vaunupäiväkirjan tai hommattiin. Kävin Tokmanilla yksi päivä, niin sieltä sattui tämmönen kovakantinen muistikirja tulemaan vastaan, niin ostin tämän ja tuohon vähän kirjoiteltiin nyt menneiden vuosien vaunuilta ylös jo. Ja. Esimerkiksi alku aloitettiin, että pistettiin tuon vaunun tiijät tuohon, mitä on ostettu, milloin on ostettu, mistä ostettu. Siinä on vähän tyhjää vielä alussa tuossa. Ja sitten vähän käytiin kuvia läpi ja muita ja aloitettiin käymään nyt läpi vähän eri vuosia. Esimerkiksi tuo ostovuosi 2018. 2, 4, 6. Varmaan kun 13 yötä on oltu vaunureissussa. Tämä just tämän takia, että on vähän hankala. Ei tohon muistaa jälkikäteen. Mitä on tehnyt, missä on käynyt, minkä verran ja mitä juttuja. Niin. Nyt tuota hommattiin sillä tämä. Ja 2019 on sitten ollut jo enemmän. Ja siihenkin on kerätty vähän öitä, missä on käyty. Ja sitten varmasti nyt, kun ruvetaan niinku uusia juttuja tekemään, niin kirjoitetaan silloin saman tien. Just esimerkiksi, niinku, että Saariselällä oli silloin se iso ukkonen, niin kaikkia tämmöisiä nuansseja sieltä reissusta ja muuta. 2020 ja 2021 mulla oli jo vaunuiluvuosvideot olemassa. Niin tänne rupesi kertymään jo enemmän. Sitten on pistetty kuitenkin tänne ylös, jos joku on ollut mukana reissussa esimerkiksi. Pohjoisen reissuja ja muita. Vähän aika ajankohtia, että millä ajankohtina on käyty. Esimerkiksi täällä on 21 vuodelta pohjoisen reissulta on just motkatakat ja Sturmbokit ja Sannan putiikit ja muut tämmöiset, missä on käyty. Ja nyt se on sitä helpompi yhdistää tiettyyn reissuun, tiettyyn ajankohtaan sitten, kun on niitä tiettyjä muistijälkiä sieltä sun tieltä. Ja vähän ajankohtia nähdä, onko oltu milloinkaan liikenteessä. Ja nyt on sitten pistettiin tämä uusin tuurireissu ylös vuoden 2022. Ensimmäiseksi reissuksi, eli 2 yötä oltu ja täällä on nyt vaan kirjoitettuna, että vietettiin uusi vuosi tuurissa, pakkasta noin 19 astetta. Ei nyt sille mitään muuta ihmeellistä tullut siihen, mutta siihen varmasti kerätään sitten aina, jos tulee semmoista mieleenpainuvaa tai muuta, niin laitellaan. Ja minä luulen, että tänne takapäähän nyt sitten loppupäähän tätä kirjaa minä rupean keräämään ylös semmoisia niin kuin paikkoja, missä voisi käydä. Tai mikä tulee, vaikka joku nätin näköinen paikka, pysähysalue, joku tämmöinen muu alue, missä voisi yöpyä. Niin tämmöisiä paikkoja varmaan kerätään sinne ylös muisti. Kautta jos tulee ehdotuksena, jotta että jos olette siellä ja siellä päin liikenteessä, niin kannattaa käydä kahtomassa semmoinen ja semmoinen paikka. Niin laitellaan siitä sitten tänne kanssa. Kerätään varmaan semmosia kohteita tuonne. Mitkä on just sitten semmosia, kun tuolla reissussa on, niin ruvetaan miettimään, ollaan silleen liikenteessä, että tuleekin semmoinen, että ne voitaisiin ihan tähän johonkin yöksi tai mennä jonnekin tässä välillä yöksi. Niin sit voi sieltä äkkiä vilikasta vaikka, että no onko mitään ennakkotietoa jostain paikasta tai muuta. Ei tarvii ruveta ehtimään muualta sitä kautta, jos on jotain. Ja pistetään sinne itselleen, jotta tietoja ylös sitten sitä kohteesta.
Ja varsinkin tuo 2018-2019 vuodet. Ei tahottu muistuttaa kaikki, eikä voikaan muistuttaa millään, että mitä on käyty ja missä on käyty. Ja milloin ja minkä verran. Kuvia on jonkun verran onneksi moneltakin reissulta jommalla kummalla aina. Niin kuin mökille ja tuollakin oloista, niin sieltä sitten napsittiin niitä vähän se. Ei ole ihan tarkkaa tietoa, onko noissa nyt kaikki, mutta se on suunnilleen. Nyt on sitten helppo aina tuolla reissussakin kirjoitella illalla aamulla heti reissun jälkeen tai sitten reissussa ollessaan, kun jotain tuommoista on, niin sitten annan noita juttuja ylös tänne. Tämä itse asiassa tuli puheeksi jossain videolla, jossain liveessä tai jossain kyselin sitä, että kun meillä on aika paljon just tosiaan ostettuna magneetteja, postikortteja, jotta muistoesineitä ja muita tuolla vaunussa. Tämä oikeastaan silleen oli, että on ostettu aina semmoisesta paikassa, missä ei ole oltu yötä ennen. Niin kuin alue tai paikka tai tämmönen. Mutta jos on uudestaan oltu, niin sitten ei ole enää ostettu niin kuin joka kerralla uutta juttua sinne muistiin. Ei varmasti korvaa sitä perinnettä kokonaan, mutta tässä saadaan nyt muistiin jätettyä sitten asioita. Ja se tätä tosiaan joku ehotti silloin, että heillä on käytössä tämmöinen, vaan oliko useammallakin tämä vaunupäiväkirjasysteemi, että voi pistää sinne ylös reissusta ja muista juttuja. Hyvä idea ja otetaan tosiaan meille nyt käyttöön tämä. Toinen mikä on hauska juttu, minkä on nähnyt, tai olisi ollut ihan mukava alakuja, kun olisi semmoinen iso vaikka Suomen kartta tai Euroopan kartta tai joku tämmöinen Pohjoismaiden karttakin, niin merkkaa sinne tussilla aina paikat, missä on käynyt tai yöpynyt tai jotain. Niin sitä saisi aika hyvin sitten osviittaa siitä, että missä oot käynyt ja missä et oo käynyt, niin sekin olisi ihan hauska juttu sinänsä. Taas varsinkin, kun olisi silloin heti alakuja hoksanut ottaa käyttöön. Mutta tämä on tämä menee nyt käyttöön ja siitä asti minun helpompi näitäkin vaan ollut vuosi yhteenvetoja ruveta tekemään sitten jatkossa. Tosiaan sitten jälkikäteen muistellessa on aina helpompi vähän katsoa, mitä on tehty ja missä on tehty. Ainakin meikäläisillä tahtoo, että minulla on tosi huono tuommoinen nimi, numero muisti. Mulla ei jää mieleen. Joku muistaa, että se oli sinä vuonna siihen aikaan, kun osti jotain tai teki jotain, mutta ei mulla tosi huonosti jää tämmöiset asiat mieleen. Ei muista, ei. Niin. Tämmöisen kun ottaa, niin helpottaa vähän. Mutta se on sitten ihan mukava. Tossakin oli, kun kuvia kahteli, niin mietiskelle ja muistella. Ja kuvat on siitä hassu juttu, että aika hyvin näkee sieltä sitten, että mitä on tehnyt ja muistuu paremmin mieleen niitä asioita muutakin siitä sitten. Vaan se tahtoo olla, että ei tule aina räpsittyä joka paikasta, joka päivältä likikkeä kuvia sitten tulla. Se aina vähän riippuu. Sitten toki jos on jotain semmoista erilaista ja hienoa, niin silloin tulee räpsittyä, mutta välttämättä tommosesta, niin ei. Tämmöisestä näyttävästä tai muistutusta, niin ei välttämättä tule otettua kuvia, niin sitten on vähän hankala muistella paljon jälkikäteen, että mikä on homman nimi on. Mut, eipä minulla tämä ihmeempää. Kommentissa kuulisin tuolla allalla mielellä, että onko teillä vaunupäiväkirja tai jotain muuta systeemiä, millä pidätte kirjaa vaunuilusta, pidättekö kirjaa kautta jääkö hyvin muistiin, mitä olette tehnyt ja mennyt ja tullut. Tämä helpottaa semmoista muistamista sitten ja ihan mukavia muistoja sitten katella, missä on käyty ja mitä on tehty. Ja siltä on sitten helpompi muistella aina, että niin, mutta silloin oltiin siellä ja ei vaikka päästykään sinne yöksi tai jotta ja sitten mentiin sinne toiseen paikkaan ja tämmöisiä juttuja. Just noita vähän kelejä ja tämmöisiä, jos on jotta hienoa tai ei niin hienoa tai ongelmia ollut, niin papille jätelle tuonne muistiin sitten asioita. Mutta ei minulla tämän kummempaa.
Se lähtee vaunuille vuosi 2022 etenemään. Ei tosiaan ole mitään näköpiirissä vielä, mutta varmaan viimeistään sitten kevään korvilla. Ei minulla tämä ihmeempiä. Palaamme tässä taas aiheessa. Morjens!